Mä oon Rannan Juha-Matti Meränetsiltä. Meidän innovaatiossa, ratkaisussa on kyse ennen kaikkea siitä, että hoitohenkilökunta on olemassa potilasta, ei tietokonetta varten. Idea syntyi kymmenkunta vuotta sitten jo oikeastaan, jolloin havahduttiin siihen, että hoitajat kirjaa hirvittävästi asioita paperille ja sitten uudestaan tietokoneella. Ja silloin lähdettiin kehittämään siihen ratkaisua. Ja kyseessä on ehdottomasti ratkaisu, jota ei tuo markkinoille vuodessa kahdessa. Ja pitkä tie on kuljettu, jotta se vastaa sen hoitohenkilökunnan työn vaatimuksia. Käyttö on helppoa, laite on riittävän yksinkertainen käyttää. Esimerkiksi kun saa kaikki saman tien kirjattua, niin vähentää kaksoiskirjaamista ihan huomattavasti. Helpottaa myös sitä, että ei tarvitse jatkuvasti poistua sieltä huoneesta, vaan saa saman tien siitä tarkastettua niitä menneitä arvoja. Ei tarvitse enää koneelta käydä katsomassa, että miten se verenpaine tai sykkeet tai mikä tahansa nyt sit onkaan ollut edellisiin päiviin verrattuna. Mä en usko, että me ollaan tämän idean kanssa yksin, mutta se missä me ollaan ainutlaatuisia on se, että me on saatu vietyä tämä innovaatio ja ratkaisu sinne hoitohenkilökunnalle, jotta hoitohenkilökunnan aikaa säästyy siihen olennaisimpaan, eli potilaalle. Potilasturvallisuus paranee ja hoidon laatu paranee. Innovaatiolla ja teknologialla itsessään ei tee yhtään mitään, jos palvelun toimittajan arvomaailma ja toimintamallit ei ole kunnossa. Ja tämä on iso asia, mitä me halutaan osoittaa suomalaiselle terveydenhuollolle, eli että IT-hankkeet voi onnistua aikataulussa ja budjetissa. Ja silloin kun joku ei mene niin kuin elokuvissa, niin se on meille se hetki, jolloin me voidaan osoittaa asiakkaalle, että me välitetään heistä. Ja tästä syntyy se meidän ratkaisun vaikuttavuus. Terveet arvot yhdistettynä hienoon ratkaisuun. Ja silloin se näkyy sille tärkeimmälle potilaalle, ihmiselle ja kansalaiselle.